Suomalaisten rallikuljettajien menestys on tänä vuonna ollut mahtava. Joku koiranleukalehtimies kirjoittikin, että ralliautoilun maailmanmestaruuskilpailu on tänä vuonna Suomen mestaruusosakilpailu. No, näinhän helpolla ei voittoa saavuteta. Ja jotta menestys olisi vähintään yhtä hyvä tulevinakin vuosina, on tänä vuonna perustettu Finnish Junior Rally Team, johon kuuluvat seuraavat nuoret lahjakkaat ajajat. Minna Sillankorva, Tomi Palmqvist, Hannu Nevalainen, Timo Heinonen, Sakari Kalliomaa, Jukka Jalonen, Sebastian Lindholm ja Esa Saarenpää. Mistä on kysymys, valmennuspäällikkö Jaakko Markula? Finnish Junior Rally Team on autoilun kansallisen keskusliiton juniorjoukkue, joka osallistuu ralliautoilussa EM Cup-sarjaan, joka ajetaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna, siis 86. Sinä myös itse ajat, osallistuit Ruotsin ralliin. Miten meni? No, olin jäähdyttelemässä kartanlukijana. Hyvinhän se meni, ei siinä sen enempää. Ei ihan tavoitteeseen päästy, mutta melkein. Mitä valmennuspäällikkö hakee rallipolulta? Valmennuspäällikön pitää tietysti pitää itsensä ajan tasalla ja pyrkiä kulkemaan vielä aikansa edellä. Mitenkä ralliajajaksi voi kouluttaa? No, siinä on kysymys, jota on kysytty meiltä paljon. Miten ralliautoilijoita valmennetaan? Ja lajihan on äärettömän monipuolinen, eli kaikkia osatekijöitä pitää pystyä valmentamaan ihan henkisistä asioista, auton käsittelystä, kaupallisista asioista, kaikista alkaen. On pitkä lista eri asioita, mitä pitää parantaa ominaisuuksia tämän lajin harrastajissa. Miksi sinun mielestäsi suomalaiset ralliajajat ovat niin hyviä tänä päivänä? No, siinä on se kysymys, jota koko ajan meitä kysytään, liikutaan missä tahansa. Siihen ei ole mitään, sanotaan, tyhjentävää listaa varmaan kukaan keksinyt eikä pitkälle miettinyt, mutta kai se lähtee siitä, että meillä on talvi, meillä on määrätynlainen tiestö, meillä on kansan luonne määrätynlainen, me mennään vaikka harmaan kiven läpi ja kaikkea tästä. Tietysti suurena tekijänä siinä on se, että lajikulttuuri rallissa on meillä pitkä ja vahva. Eli siis meillä rallista ylipäätänsä tiedetään todella paljon. Kaikki harrastajat jo heti alkuvaiheessaan tietää tästä paljon ja oikeita asioita. Valmennuspäällikkö Jaakko Markula, oman tunnon kysymys. Tässäkö on tulevat Mikkolat, Mäkiset ja Aaltoset? Kyllä. Tässä on valikoitu joukko, joka on päässyt tähän junioritiimiin, mutta sanon, että heitä on vielä lisääkin. Kyllä meillä on aika leveällä tämä taso kuitenkin tässä vaiheessa, mutta uskon, että näistä, jotka tähän tiimiin on päässyt, niin heistä tulee kyllä terävintä kärkeä. Kuka olet? Sebastian Lindholm. Sebastian, minkä ikäinen sinä olet? Olen 25-vuotias. Aika nuori olet, mutta ilmeisesti iästä huolimatta on aika ajokilometriä tullut aika paljon. No, tätä rallia olen harrastanut nyt 4 vuotta menevän. Ja nimenomaan kilpailua 4 vuotta? Kyllä. No, minkälaiset suunnitelmat sulla on vuodelle 1986? Tulen ajamaan useimmat Suomen mestaruusosakilpailut sekä tuen Finnish Junior Rally Teamin mukana osallistumaan Eurocupiin, joka ajetaan erillä puolella Eurooppaa. Eli ajat paljon myös ulkomailla sitten tänä vuonna? No, olen nyt ollut ajamassa Ruotsin rallia ja suunnitelmissa on 5-6 kilpailua vielä ulkomailla tänä vuonna. Miten meni Ruotsin ralli? No, se päättyi valitettavasti huonosti. Me ajettiin jo EK3 ulos ja meiltä vääntyi tukivarsia ja jouduttiin keskeyttämään. No, tämä ralliurheilu pyörittää suuria rahoja ja kaikkia kiinnostaa näitä sponsorointi. Mitenkäs sun kohdalla on nämä raha-asiat? No, onneksi mulla on asiat todella hyvässä mallissa. Mulla on GV Sulberg, joka on pääsponsori. Mä ajan niiden autolla. Sitten meillä on meidän Blue Rose tiimin sponsoreina toimivat Neste, Sampo, Skason ja Bruce. Miten Suomen juniori rallitiimi kouluttaa teitä ajajia? No, meillä on ollut yhteisiä leirejä. Niitä on tarkoitus tänä vuonnakin pitää 3-4 kappaletta. Ollaan kokoonnuttu Vierumäkeen pari kertaa ja on tarkoitus myös pitää jonkunlainen ulkomaan leiri. Lähinnä meiltähän kaikilta suomalaiset puuttuu kokemusta asfalttiajoista ja sellainen leiri on tarkoitus myös järjestää. Ja mikä sun tämmöinen kokonaistavoite, ajatellen tätä sun ammattias, niin minkälainen kokonaistavoite tälle autoilemiselle sä oot asettanut? No, kyllä mä oon asettanut ralliautoilijaksi, ammattilaiseksi.
Minkälaiset tavoitteet sinulla on vuodelle 86? No, tavoitteena on SM-mitali. Että väristä ei tiedä, mutta kultaista tietysti haetaan. Raha pyörii näissä ympyröissä. Kuka maksaa sun viulut? No, meillä on erilaisia mainossopimuksia on, mitä tässä auton ympärillä nyt näkyy, ja budjetti on tänä vuonna 170 000. Pääseekö ilman sponsoreita alkuun tämmöisessä ralliautolussa? Kyllä täytyisi vähän olla pääomaa sit noin muuten ehkä, että aika vaikea. Tietysti jollain ihan harrastelijatasolla niin voidaan ajaa omalla kustannuksella, mutta jos ajetaan esimerkiksi Suomessa, sanotaan tyleisessä ja ajaa SM-mitaleista ja muista, niin kyllä silloin täytyy olla rahaa takana, jos haluaa menestyä ja mitaleita saada. Kuka sinä olet? Minna Sillankorva Hämeenlinnasta. Minkälaiset tavoitteet sä oot asettanut itsellesi vuodelle 1986? No, ensinnäkin naisten SM:stä ja sitten mahdollisesti ulkomailla niin paljon kuin mahdollista. Kauanko sä olet ajanut? 5 vuotta. Ja mikä on alun perin saanut sut kiinnostumaan ralliautolusta? No, mä oon koko ikäni ollut autojen kanssa tekemisissä ja mun isoveli on ajanut kauemman, niin siitä se innostus lähti. Mikä kiinnostaa autourheilussa ja autoissa? No, tietysti autourheilussa kiinnostaa se, mikä yleensä varmaan aina urheilussa, että tämä kilpailuhenki ja tällainen, ja tietysti aina yrittää päästä eteenpäin mahdollisimman hyvin. Mistä sinun mielestäsi johtuu se, että suomalaiset ralliautoilijat ovat niin hyviä? Se on vaikea kysymys, että siihen on vaikea vastata. Siihen syntyy niin kuin itsestään luonnosta ja sitten tämä meidän olosuhteet, minkä muista on, että on kesä ja talvi, että me joudutaan ajamaan koko ajan liukkaalla sekä kuivalla, että siitä kai se niin kuin johtuu, että meistä syntyy aina sellaisia jonkinmoisia. Tämä on laji, jossa raha kahisee. Kuka maksaa sinun viulusi? No, itse joudun laittamaan aika paljon tukia, että näyttävät kyllä hyvin suurta osaa, että kiitos niille kaikille. Ketkä ovat sponsoreitasi? No, ne näkyy tästä autosta, että niitä ei viittyä luettelemaan, että ne näkyy tästä. Minkälaiset tavoitteet sä oot asettanut vuodelle 86? 86 vuodella ei ollut mitään tavoitteita, koska auto on justiin laitettu näin 2 kilpailua sillä, että mahdollisimman hyvä sijoitus A-ryhmä, niin se on kaikista paras tavoite. Ja mihin kilpailuihin olet osallistunut jo tänä vuonna? Tänä vuonna Tunturirallin 4. yleiskilpailussa ja viime viikonloppuna 2. Kymenjärjellinen yleiskilpailussa. No niin, ja edessäpäin on sitten ilmeisesti Hankiralli. Hankiralli on, ja siinä on tavoite päästä maaliin.